Terve, minä olen Asko ja tervetuloa Legoverkkaritalin uuden jakson pariin. Tällä kertaa minä ajattelin, että me alettaisiin purkaan tuota uutta moottoria, joka mulla on tuossa alapuolella. Pitäisi ottaa kansi pois ja varmaan käyttää öljypohjakin pois. Ja sitten ulkona on sen verran hieno keli, niin mennään varmaan tuonne ulos ja käydään Audista näppään penkit pois ja katsotaan, jos saataisiin vaikka nahat siitä kuskin penkistä irti ja vietyä se sitten korjautukseen. Mutta ei siinä. Lähdetään katselemaan, mitä saadaan tehtyä. Vanha kone on tosiaan purettu pois. Siitä on pelkkä lohko enää tuolla jäljellä. Ja kansihan on tuossa ja kaikki muut rompeet on tuolla. Ja uusi moottori olisi siinä. Ja mulla on se moottori nosti nyt, tai naapurin moottorin nosti on nyt käytössä tällä hetkellä, niin tämä on vähän venynyt tämä homma. Se on mennyt semmoinen viikko suunnilleen. Me on odottanut, että me saisin sen moottorinostimen, mutta näköjään sitä moottorinostinta ei nyt tällä hetkellä ole käytettävissä. Niin kokeillaan nyt sillä lailla, että me näppään tuon kytkimen tuosta pois ja laitetaan tuo moottoripukin pidätin tuohon kiinni ja katsotaan, jos me saataisiin vaikka tunkilla tuota nostettua, tuetaan sitä sitten samalla vaikka jollakin lankua tai jollakin tuohon, niin saataisiko me tuo moottori tuohon pukkiin jotenkin jollakin ilvellä kiinni. Sen jälkeen me pystytään aika purkamaan noita kansia ja öljypohjaa ja muita pois tuosta. Mutta ei siinä. Ensiksi aletaan nyt kokeilemaan, jos me saataisiin tuohon telineeseen jotenkin jollakin ilvellä kiinni. Se oli kohtuu helppo homma se. Vähän vaati taiteilua, mutta nätisti se siihen kuitenkin nousi. Me epäilet, että siinä on öljyt kuitenkin nyt sisällä. Täytyy nyt laittaa öljyt valumaan ja sillä aikaa, kun öljyt valuu, niin mitä lähtee hakkeen tuosta autosta ne penkit pois. Eli pulttaa ne irti ja tuomaan tänne talliin. Ja kun meillä nyt on tuo lavaa tuossa, niin pannaan siihen vähän suojaa ja pannaan siihen periaatteessa. Välttämättä tarvitsisi suojaa, mutta pannaan sen päälle ne nöjöttämään tänne. Ja katsotaan, jos me saataisiin vaikka siitä se nahka pois sitä kuskin penkistä. Mutta joo, ei siinä. Aletaan ottaa tuosta nyt öljy pois seuraavaksi.
niin siinäpä ne olisi penkit otettu pois nyt, ja nyt pitäisi alkaa tästä tuo nahka pois, mientiä minkälainen homma se on, tuo varmaan tuo alaosa lähtee ihan helposti pois, mutta tuo selkänä voi olla, että siinä on vähän kinkkisempi juttu, ja kun sitten kun siellä on airbag jossakin, varmaan jossakin täällä, niin täytyy olla vähän varovainen, ettei sörki sitä sillä lailla, että se räjähtää käsille, mutta eipä ne ollut varmaan, eipä ne nyt räjähtäisi. Aika kuluneethan ne näyttää olevan. Tästä tulee varmaan tosi hyvä sitten sen jälkeen, kun se värjää. Mutta tuosta tosiaan tuo selkämällä ja tuo pois, ja sitten saadaan ne nahkapalat vaihtoa sitten jossain vaiheessa tässä. Istuja oli varsin yksinkertainen ottaa pois, kun sen tajusin, miten se otettiin. Ja tässä oleva muovi lähti. Se oli pari ruuvia kiinni tuolla. Sitten se piti nostaa vaan ylöspäin ja vetää sitä tuonne käsiin, niin se lähti pois siitä. Ja täällä on jotakin tämmösiä tähän klipsuja. Nämä nyt on, mikä pitää. Tuo piti tuolla, mutta tämä nyt on nahka saapii kyllä varmaan suht koht helposti nyt pois tuosta kuitenkin. Ja tuo nyt ottaa tuo nahka pois ja sen jälkeen se viedään korjatteelle. Tehty tämmöisellä vanhalla systeemillä, tai vanhalla ja vanhalla systeemillä, ainakin mikä ennen aikaa on tehty tämmöisellä hakasilla on laitettu kiinni tuo tuonne. Tuolla on tuommoiset rautalangat, samoin kuin penkissä on rautalangat samoilla kohdilla, menee näin käsiin. Tai tuossa siis nahassa on samassa kohdassa, ja se on vaan sitten pujotettu tämmöisellä yhteen. Golfissa oli eri lailla, siinä oli sillä lailla, että se piti pujottaa semmoisen tavallaan semmoisen koukun alle vaan, eli se pujotettiin tavallaan täällä meni, se meni kauempana se, miten se nyt sanotaan, se lanka, ja sitten se pujotettiin sinne alle. Eli tässäkö on tämmönen koukku tässä, niin tämä koukku pelkästään pujotettiin tuonne alle, ja samoin muistaakseni täällä keskelläkin oli jonkunlainen koukku, mikä piti vaan pujottaa tonne noin, mutta se oli niinku helpompi, ei tarvittanut aikaa ottaa pois. No ei ole paha ottaa pois, mutta on tosi paskavainen laittaa takaisin, kun mietin, että nämä varmaan jollakin koneellahan nämä laitetaan, niin nämä pitäisi nyt oikoa jotenkin sillä tavalla netisti, että ne saisi periaatteessa puristettua vaan yhteen tuosta noin, niin sitten ne olisi niin kaikista helpoin laittaa takaisin. Mutta se nyt on sitten se meidän murhe se. Vielä tuo penkin nahka pois, sitä mientiä yhtään, miten se lähtee. Se voi olla aika paskavainen ottaa pois, sielläkin on näitä täällä jokaisessa paikassa, että saa nähdä miten sen kanssa käy, mutta ei siinä, aletaan ottaa se nyt sitten seuraavaksi. I'm
Siinä se on. Nahka. Muutama R-pään ja hyvien kärkipiittien ansiosta se on nyt pois. Olipa tuota aikamoinen homma selvittää, miten se lähtee pois, mutta kyllä se sitten, kun sen ymmärsi, että mistä se lähtee ja miten se lähtee, niin se lähti pois ihan nätisti, ei siinä mitään. Täällä oli vaan aika paljon niitä koukkuja nyt laitettu tuonne joka paikkaan. Mutta tota, tässä on nyt vähän mennyt huonoksi tämä ihan hiukkasen. En nyt tuota, lakannut repiemään, niin pannaan tähän nyt tuota, vähän tuota, kontaktiliimaa. Ja vetään sitten siihen sukkahousua vähän päälle, niin se vähän sittoo sitä paremmin, niin se pysyy ehkä parempana sitten. Ei lähde niin repiämään. Ja on helpompi laittaa se nahkakin takaisin tuohon, kun se ei ristele tuota vahtomuovia joka paikkaan. Ja tosiaan se lähti täältä. Se oli tuolla, aina tuommoisessa kolossa oli aina yksi nasta, mikä oli kiinni, se piti ottaa ympäri. En tätä airbagia, niin ymmärrä, tuolla oli yksi ruuvi tuolla. Airbagin ruuvi tuolla jossain, ei sitä näe tässä, niin tämä ei lähde tästä pois. Tuon näkyy olevan tuolla, tuon vaahtomuovin takanakin näkyy olevan jotakin ruuveja, niin mehän on se nyt olla siinä, koska sitä ei tarvitse ottaa pois tässä vaiheessa, kun tuota, tuo nahka uusitaan tai nahkaa korjataan. Ja täällähän oli sitten tämmönen pikkuinen palojäläki, mie en tiedä, täytyy mitata nyt tuolta, pystyy mittaamaan tuon ehkä tuon penkin lämmittimet, onko se kunnossa vai ei, mutta sille nyt ei voi, jos se ei ole kunnossa, niin se ei ole kunnossa, että ei nyt voi enää tehdä mitään. Mutta minä nyt katsoin tässä, että ei ole ainakaan tämä johto ei ole poikki mistään, niin se voi olla, että se on vaan lämmennyt niin paljon, että se on palannut. Nämä on useasti nämä penkit sillä lailla, ainakin nuo vanhemmat penkit, niin se on se matto, mikä tässä on tässä pinnassa, niin se on ihan palannut. Tämä on tämä, mikä tämä on tämmöinen suojakangassysteemi, niin se on aina tämän näköinen näissä penkeissä. Mopo meni siellä. Vaikka niissä on ollut monesti niissä matoissa, että ne on ollut ihan tavallaan ruskeana se johtosysteemi, niin ne on silti aina toiminut kuitenkin ne. Tai minun tapauksessa ainakin on toiminut yleensä ne lämmityspaneelit silti. Golfissakin oli muistaakseni selkänojia, minä vaihoin. Mulla on yhdet ylimääräiset, mitkä minä olen korjannut semmoiset paneelit olemassa vielä tuolla. Että jos joskus tulevaisuudessa palaa, niin voi sitten vaihtaa vielä, mutta tuota, ne oli semmoiset palaneen näköiset ja minä vaihoin niihin tavallaan tämän kankaan näin, mikä tässä päällä on. Koska ne johot oli näkyvissä, niin minä laitoin vaan tuommoista lakanakankaasta vaan tehin, hiimasin siihen pintaan semmoisen uuden kankaan, että ne johot pysyy siellä niin kuin tavallaan oikeassa kohdissa, koska nehän menee tällaan, miten nyt on punotusti. Mutta joo, eipä siinä. Huh! Olipahan homma. Tuota, tässä on uutta nahkaa, mistä tulee tuo istuinosa. Tämä riittää siihen istuinosan korjaamiseen. Minun täytyy varmaan käydä hakemassa tuosta, mistä kävin tätäkin nahkaa hakemassa, niin pikku palaa vielä lisää. Niin en kehtää tuota keinonahalta korjata, koska tämä on kuitenkin ihan täysnahkapenkit, niin korjataan ihan oikealla nahalla. Tämä on pikkusen kuviollisempaa tämä, että näkee sitä siihen kameraan, kuinka hyvin. Mitä nämä on, nämä nahkat nyt. Tässäkin on kohtuu kuviollinen ollut tuo nahka, mutta tuota, tietenkin se ajan myötä tuota, kulluu. Eli se lähtee tämä pinta tästä tavallaan, tai tämä karheus lähtee pois. Täytyy nyt katsoa, että se, jolta minä hain nämä nahkat, niin sillä oli aika paljon näitä palasia kuitenkin olemassa, ja katsoa sieltä sitten tuota semmoista nahkapalasta, joka olisi mahdollisimman tasasta, niin se ei näkyisi ehkä niin paljon. Tietenkin tämä kiristetään, niin tästä vähän sen katoaa tämä kuvio, mutta se on mitä on. Se on ainoa ero, mikä noissa tulee, niin on se kuvioero, eli mistä sen näkee, että se on vaihdettu. Sen jälkeen kyllä nämä penkit on maalattu. Mutta tuota 35 senttiä sai jo takaisin ja 6 Saksan markkaa tuosta autosta. Aika hyvin. Mutta ei siinä, jatketaan seuraavaksi sitten tuon koneen parissa. Päätetään tämä jakso nyt tähän. Ei siinä muuta kuin morjens!